Numeroiden merkitys. 1. Vaan eli Herra. Viittaus alpha. Ja Raamatussa hän sanoi olevansa alpha omega. 2. Toinen eli Eeva, meidän äitimme. 3. Pyhä kolminaisuus, Isä, Poika ja Pyhä Henki. 4. 4. Raamatun syntymäjärjestys eli Aapel, toisin sanoen saatana. 5. Noviisi eli Seet. Raamatun hahmo, joka yrittää Kainin opastuksella oppia elämästä. 6. Helvetin miehet, toisin sanoen koukku alaspäin. 7. Herran numero. 8. Äärettömyys. Tie siellä vie lopulta takaisin aloituspisteeseen. Avaruus. 9. Taivas, toisin sanoen koukku ylöspäin. 0. Maa, toisin sanoen helvetti. Näitä numeroita sitten voi seurailla digitaalikellosta, kun katsot sitä herätessä ostoskuitin loppusummasta, tilin saldosta, miettiä, että mitähän se Jumala nyt yrittää kertoa minulle. Mehän tiedämme, että 666 on helvetin numero, mutta 777 numerolla voittaa kolikkoppelissa. 3 samaa numeroa peräkkäin siis on totta. Jos numeron kirjoittaa näin, 66 eli 2 numeroa peräkkäin, niin silloin kiroaa kyseessä olevaa asiaa.